Kesällä 2017 Helsingissä eräänä aamuna heräilin. Ajattelin, että lähden rullalautailemaan. Oli ehkä vähän liian aikainen aamu silloin. Aika väsyneenä lähdin. Kaaduin ja mursin ranteeni. Se oli sinänsä harmi, kun keskellä kesää kaatuilee, että on vielä loppukesä vietettävänä. Ja silloin kipsi kädessä vähän sillä niin kuin rajoittuneena, fyysisesti rajoittuneena, etsin itselleni uusia aktiviteetteja. Ostin läjän tusseja. Muutenkin aina sillä vähän niin kuin doodlailu ja piirrelly menemään, mutta ostin sellaiset hyvät tussit ja sitten se lähti vähän niin kuin käsistä se homma. Sitten ihan hirveän kauan mennyt, kun mä ajattelin, että mun pitää päästä maalaamaan vähän sellaista niin kuin isompaa kanvaa siihen. Ja sitten päädyin näihin spraymaaleihin. No, joskus nuoruudessa tietysti sottailu ja täkäily, mutta en mä ole koskaan niin kuin yrittänyt oikeastaan maalaa mitään, mikä niin kuin näyttäisi ylipäätään joltain. Ja se olikin sitten ihan älyttömän mukavaa. Ja kyllä nyt varmaan vuoden vaihteeseen 2019 mennessä käyttänyt varmaan ainakin 2000 euroa maaleihin. Mut jotkut ostaa uuden auton ja jotkut lähtee etelän reissuille. Mekään Kotkan skeittihallilla maalaamassa seiniä.